Valitse sinäkin kevyt meetwursti. Aika vähän myyvät R-kioskilla. Porvarikauppa. Mutta itse pakettikin on muuttunut. Astria-paketti on taas tehnyt uuden ulkonäön. Maistuu. Ja tän illan aikana on hyvä syödä meetwurstia ja katsella leffoja. Tän illan leffat on uutuus. Electronic Mist ja Univitekki. Kodekoria on kauhu. Ja tässä kategoria on trilleri. Varmaan tosta noin, ei siinä mitään. Tässä vähän videoita siirrellään kokonaan toiselle ja tehdään vähän meininkiä. Meininki video. Ja tosissaan tääkin tuli nyt sitten kuntoon. Mitään vikaa tässä ei oo. Olen huomannut. Ja vikahan on kaihtymässä. Tähän ropisee, kun vähän kun painaa, niin se ropina loppuu. Ja vaihdon johdot toistepäin kanavalle, niin se siirtyy tänne alas sitten, että tässä siis se pysyy samassa tietenkin. Niinhän se meni. Niin sen täytyy olla. Testit on tehty ja lisää kaljaa. Yhdellä kädellä reinattua. Joo. Ei mitään. Rankkuja videoita on tulossa ääjaikoina. Niin ei tule väliin. Kaikkea sitä pitää ihmisenkin laittaa, mutta ei se väliin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Thank you.